Jarpo, maailman ensimmäinen modulaarinen piharobotti. Pihatöiden all-in-one ratkaisu. Oletko ikinä kysynyt itseltäsi, voisiko lumenluonti luonnistua helpommin? Jarpolla se onnistuu yhdellä kosketuksella. Jarpon lumenluontimoduuli päihittää isommatkin lumipeitteet pitäen kulkuväylät täydellisen selkeänä täysin automaattisesti. Lumitelat takaavat tiukan pidon kylmissä olosuhteissa ja Jarpon lämmitetyt kamerat pitävät laitteen sensorit aina terävinä. Ison akkukapasiteetin ansiosta Jarpo pystyy kattamaan laajatkin alueet helposti. Ja paras juttu kaikessa on, että kaikki tapahtuu täysin automaattisesti. Voit siis nauttia aamukahvin ilman stressiä lumitöistä. Kun lumet sulaa ja ruoho alkaa kasvamaan, Jarpo muuttuu moduulin vaihdolla ruohonleikkuriksi. Jarpo suunnittelee tehokkaimman leikkuureitin itsenäisesti ja leikkaa pihan jokaisen kohdan täydellisesti. Laajojen alueiden leikkaaminen on vaivatonta, sillä Jarpo pystyy käsittelemään useita eri aluekokonaisuuksia sisällyttäen reittinsä mahdolliset ei-mentävät alueet. Jarpo on suunniteltu kestäväksi ulkoilman työläiseksi. Se on vesisuojattu ja suoriutuu jopa 35 asteen nousukulmasta. Vaikeakulkuiset pihatkaan eivät siis pysäytä Jarpoa. Tarkat sensorit pitävät toiminnan turvallisena niin ihmisille, eläimille kuin omaisuudelle. Jarpo on yhdistettynä Wifiin, jota kautta sen työtä voi seurata puhelinäpistä. Kun akun taso on 20%, Jarpo palaa lataustelakkaan ja latautuu itsenäisesti. Syksyllä lehtien pudotessa Jarpo ei lepää. Se tuottaa vahvan puhallustehon selättäen isoimmatkin lehtikerrokset. Jarpon autonomisen operoinnin ansiosta sinun ei tarvitse huolehtia sen reitin suunnittelusta. Pihan vaikeasti päästäviin kohtiin voit käyttää jatkoputkea Jarpon seuraamisominaisuudella. Seuraamisominaisuudella Jarpo seuraa sinua mihin menetkin, tehden erilaisista pihatöistä huomattavasti helpompia. Tämän lisäksi sen vetokyky mahdollistaa raskaiden kuormien kuljettamisen ympäri pihaa. Jos haluat nähdä mitä Jarpon ympärillä tapahtuu, saat suoran kuvayhteyden helposti puhelinäpillä. Voit laittaa Jarpon myös pihanvalvontatilaan, jolloin se hälyttää heti kun se havaitsee mitään epäilyttävää. Ja kun on aika nauttia, Jarpo toistaa Bluetoothin kautta lempimusiikkiasi.